Ja nythän on sitten paljon puhuttu myös varallisuuserojen kasvusta, jossa yhtenä tekijänä on tämä, että nämä, nämä kasvavat voitot sitten ehkä kanavoituu tämmöiselle pienemmälle omistavalle, omistavalle tota, tuloryhmälle. Tuosta voisi ottaa nopein tai huomioon, että eikö näin, että kun just mainitsit, että varallisuuserot on kasvanut, niin tässä nimittäin näkee mun mielestä väärinkäsitystä, eli eikö näin, että Nimenomaan varallisuuserot on kasvanut, mutta sitten tuloerot ei. Joo, no tämä tota, tää vaihtelee maittain. Eli tämä on myös tosi tärkeää, että usein sekoitetaan tosiaan se tuloerot ja varallisuuserot. No, no tämän ehkä jos taust, taustoittaa tätä vähän, niin siis tuloja mitataan todella, tai siis tuloja mitataan hyvin tarkasti. Mm. Öö, mutta varallisuuden mittaaminen on kyllä vielä alkuvaiheessa. No nyt on vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen niin, niin globaalisti lähdettiin siihen, että yritetään saada tarkempaa tietoa varallisuudesta. Mutta tämä keskustelu on vähän vääristynyt sillä tavalla, että niitä, niitä tuloja ja tuloeroja pystytään mittaamaan tosi tarkasti, koska niitä verotetaan hyvin, tarka tai hyvin kattavasti. Varallisuudessa on hyvin paljon eroja maittain siitä, että mitä, niin kuin, mitä niitä ja sitten on tietysti vaikea arvio, arvos, arvostaa tiettyjä varallisuusesineitä. Mutta, tota, mutta siis näin on että että varallisuuserot on, on kasvaneet ja, ja meillä Suomessakin varallisuuserot on huomattavasti kovemmat kuin, kuin tuloerot Ää, ja Suomi on pystynyt pitämään tuloeroja verrattain tasaisena toki siinäkin on tapahtunut muutosta mutta se ehkä se suurin muutos tapahtui 90-luvulla jolloin verotusjärjestelmää muutettiin enemmän niin kuin pääomatuloja suosivaksi, ää, mutta sitten taas Yhdysvalloissa muualla niin myös tuloerot on, on kasvanut Ja se tuloerojen kasvu Yhdysvalloissa pääsääntöisesti on johtunut ää, niin kuin korkeasti koulutettujen ää, tota, ää, tulojen kasvusta, mutta myös sit yrittäjätulojen kasvusta. Ää, eli tota siellä tämä niin on tämmöinen niin vauras yrittäjäluokka ja, ja sitten tämmöinen hyvin vauras ää, niin vauras ää, korkeasti koulutettujen huippuasiantuntijoiden ryhmä, joka sit on suhteellisesti saanut näitä, pystynyt sekä tuloa tuloeroja kasvattaa muuhun väestöön, että sitten sitä kautta tietysti pitkällä aikavälillä myös varallisuuseroja. Mutta varallisuuserojen kasvu, niin onko se tapahtunut kuitenkin niin, että osalla varallisuus on noussut, vai onko se käynyt niin, että joidenkin varallisuus olisi laskenut ja sit siitä olisi tullut ero, vai onko se ollut ikään kuin tämmöistä positiivista muutosta, että osalla se on sitten noussut, mikä on johtanut varallisuuserojen kasvuun, vai onko jollain laskenut? Niin, no siis se, se riippuu hyvin pitkälti, että, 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 miten katsotaan, että, että esimerkiksi Suomessa niin keskeinen varallisuuselementti kotitalouksilla on asunto. Ja, ja tässä nyt on siis tapahtunut tota muutosta sillä tavalla, että, että kasvukeskuksissa omistusasunnon ää, tota, hankkineet henkilöt nyt nyt tähän asti, kun nyt sitten korkotason tietysti tota, nousu on johtanut vaikeuksiin myös täällä, niin on, on, on pystynyt niin kuin niiden, niiden, asuntojen arvo esimerkiksi pääkaupunkisella on noussut voimakkaasti ja sitten taas tämmöisissä ja taantuvilla alueilla, josta ihmiset muuttaa pois, niin tota, kasvukeskuksiin niin sitten asuntojen arvot on alentunut. Joten Suomessa on tapahtunut kyllä varmasti tätä niin kuin polarisaatiota siinä mielessä, että, että, että hyvä osa set, Oikean aika oikeassa paikassa asuvat on, on, on kasvattanut varallisuutta. Tosin se on tosiaan, nyt, tosiaan hinnat, asuntojen hinnat on laskenut nyt, nyt viime aikoina kyllä myös pääkaupunkiseudulla, mutta sitten on ollut tosiaan nämä, jotka valitettavasti on, ovat sitten hankkineet sen asuntonsa niin väärä, väärässä paikassa väärään aikaan ja heidän niin kuin varallisuutensa on alentunut. Mutta sitten taas, jos katsotaan kansainvälisesti, niin, niin kyllä tätä, niin tätä huippuvarakkaiden, puhutaan yleensä yhdestä prosentista, niin heidän niin kuin, varallisuudensa kasvu perustuu sitten tietysti niin kuin finanssimarkkinoiden arvon ää, muutoksiin. Eli, eli he useimmiten on, on, on tota, heillä on paljon osakevarallisuutta ja sitten osakkeiden hintojen niin kuin, muutokset vaikuttaa siihen sitten, että kuinka, kuinka varakkaita he on ja, ja siinä sitten taas ei, ei välttämättä niin kuin, suurella, Osalla väestöä, jolla ei ole välttämättä osakeomistusta tai muuta, niin se varallisuuden vaihtelu ei ole samanlaista. Tosin Eli, globaali paras prosentti siihen taitaa aika moni suomalainenkin kuuluu. Ää, no, ei välttämättä kyllä varmaan varallisuus. No joo, tietysti... no, tämä on, on hyväksi. No, hyvä osa me ollaan, suomalaiset siis keskimäärin. Et mä oon ihan samaa mieltä, mutta mä veikkaisin, että, että se ongelma, mikä siinä tulee, on se, että, että jos katsotaan tuloja, niin on paljon maita, joissa tota, aika iso osa porukasta ei ole niin virallisen talouden piirissä. Et jos mennään johonkin tuonne kehitysmaihin ja muihin, niin, niin he eivät saa niin laskennallisesti palkkaa, vaikka he toki saavat niin palkkaa, mutta ne ei ole se virallisen talouden piirissä. Jolloin voisi ajatella, että, että tuolla niin kehitysmaissa Ihmisillä on ehkä korkeampi elintaso, mitä ne viralliset mittarit, jotka hyvin paljon perustuu siihen, siihen niin kuin, juu, tota, viralliseen talouteen, eikä siihen harmaaseen talouteen näyttää. No, tämä tietysti aiheuttaa sen, että suomalaiset sitten suhteessa näyttää niin kuin, niin kuin pärjäävän paremmin kuin, kuin, kuin nämä, nämä muut maat. No, tämä on sama juttu sitten varallisuuden kanssa, että, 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 että millä tavalla sä mittaat... Niin kuin, joissain maissa olevaa varallisuutta. Ja tähän vaikuttaa tietysti myös sitten valuuttakurssimuutokset, jotka on aika hitaasti muuttuvia ja sitä sitten voidaan olla niin kuin tämmöisillä ostovoimakorjauksilla yrittää, tota, yrittää sitten korjata niitä, niitä, että saataisiin vertailtavuutta. Mutta, mutta joo, siis mä en ehkä suomalaisia nyt ehkä ihan siihen huippuprosenttiin laskisi, mutta, mutta tota, ja varsinkin jos sit kato, ajatellaan sillä tavalla, että osa tästä, näistä tiedoista maailmanlaajuisesti niin, niin uupuu. Et niitä ei saatu mitattua tai ne mitataan heikosti tai liian, niin kuin, liian epämääräisesti. Mutta tota, varmaan niin kuin, ainakin omasta mielestähän me ollaan yksi onnellisimpia kansoja, että kai se jotain kertoo. Jep. Sitten voisi käydä läpi, että mitä taloustiede, tiede, suosittaisi sitten tämmöisiksi politiikkatoimenpiteiksi, jos maassa havaitaan että tai vastaavat ilmiöt on sitten, alkaa muodostua taloutta haittaaviksi tekijöiksi. No joo, siis, siis kaikista paras keino tota, ahneusinflaation tuota, hillitsemiseen on se, että, että inflaatio saadaan kuriin. Että tämä ilmiö, jos se on siinä laajuudessa, mitä jotkut väittää, niin, niin silloin tietysti se, että saataisiin tämä hintavakaus, niin se, se, silloin näille yrityksille tulisi vaikeammaksi nostaa niitä hintoja äh, kustannusten nousua kor korkeammalle. Ää, ja, ja sen takia on niin tosi tärkeää, että, että saadaan tämä hintavakaus nyt takaisin, ää, vaikka se aika kovia toimia sitten keskuspankilta muun muassa vaatii. Ää, että se on se paras lääke. No toinen, toinen varmaan yhtä hyvä on se juuri tämä kilpailun lisääminen. Että, että mun mielestä kilpailuviranomaisille pitää antaa enemmän niin kuin tehokkaita keinoja. Ää, mun mielestä monopoleihin pitää ja, ja tämmöisiin monopolistisiin rakenteisiin pitäisi pyrkiä puuttumaan tehokkaammin. Ja, ja, tuota, ja sitten tietysti myös tämä, tämä eri edelleen niin kuin tämmöinen globalisaation edistäminen, kansainvälisen kaupan lisääminen, joka niin avaa näitä markkinoita ulkopuoliselle kilpailulle – on tärkeää, vaikka meidän nyt nähtävästi on käynnissä vähän tämmöinen maailmankaupan vasta, vastareaktio, eli, eli puhutaan tämmöisestä deglobalisaatioilmiöstä, niin näin ne varmaan olisi tosiaan siis hintavakaus, tehokas kilpailu ää, ja sitten niin tota, ää, maailmankaupan edistäminen, niin ne, ne sen inflaation ja ne ahneus, ää, tota, ahneuden osatekijät kyllä pitää kurissa. Ja eli hintavakaus toisin sanoen sitten keskuspankkien, EKP ja Fedin aika lailla, niin kuin ne isommat päätökset tehdään siellä. No joo, koska siis joo, tämähän on, tämähän on hyvin vaikeaa. Siis en yhtään kadehdi niin keskuspankin päätöksentekijöitä, koska se, että mikä se vaikutus on kun esimerkiksi nostoilla, milloin se näy, näkyy, mikä on kuluttajien on todella vaikeaa. Siinä, siinä tosiaan saa niin kieli keskellä suuta sitten tota, sitä, sitä, korkoasetta käyttää, koska sitten on aina se huoli, että, että, jos, on liian, jos ne nostaa liian korkeaksi ne korot, niin sitten talous ajautuu taantumaan ja, tietysti ja, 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 ja taantumaan varmaan osaltaan tarvitaan siihen, että ne hintaodotukset, hinta sitten tota, ää, mutta, tota, mutta sitten voi tulla niin todella pahoja kilometriä. se ongelma on se, että et, ei ole, on hirveän paljon ilmiöitä, joita pitäisi yrittää sillä yhdellä, yhdellä politiikkatoimenpiteellä. Tästä politiikka politiikkatoimenpiteellä se, että mikä on se korkotaso, niin, niin jotenkin hillitä, niin se on, se on aika vaikea rasti.